Joo, iltaa vaan ja kiitos hyvistä kommenteista tohon mun vide, tohon näin illalla videoon. Kiitos hyvistä kommenteista. Juu, kyllä mä tiesin tän koneen kohtalon, tän tietokoneen kohtalon, ettei mitään mikään pelikone oo. Ja mä halusinkin tän koneen, enkä mitään pelikonetta. Kun mä tiesin, että mä en pelaa tietokoneella pelejä, että en tietokoneella pelaa pelejä, enemmän pelaan tollasilla pelikonsoleilla pelejä. Jos mä tällaisella jotain pelaan, niin sit mä pelaan noita emulaattoreita. Juu. Niin, eli kyllä tässä nyt siinä luki, että kyllä tää nyt jotain raskaitakin pelejä pitäisi pyörittää, mutta ei paljon. Eli tässä on nyt tämän koneen nämä tiedot, mutta en mä tiedä sitten, onko näistä mitään hyötyä. Intelin Core i5. Tossa on toi joku, sitten on joku Turbo Boost. Sitten, no ei näillä nyt tee mitään näillä tiedoilla tässä sitten, mutta niin, ainoa mikä hyvä puoli tässä on Blu-ray, se on ihan hyvä. Joo. Ja sitten on toi HD webcam. Sekin on ihan hyvä. Joo. Joo, eli ei mulla sen kummempaa. Tiesin kyllä, ettei tää mikään pelikone on, mutta halusin testata, että miten siinä pyörii pelit. Enkä mä halunnut mitään sellaista pelikonetta. Joo. Katsotaan sitten joskus sitten, että jos sitten joskus jos mä joskus sitten hommaan jonkun pelitietokoneen, millä voisi sitten pelata pelejä, niin sen näkee sitten, mutta aika näyttää sitten. Joo, ja laitetaan terkkuja tästä nyt vielä semmoiselle henkilölle kuin Jukka-Pekka Kallioinen, joo. Ja sitten jollekin Lempäälän Läskille laitetaan vielä kans sitten terveisiä kans. Siinä oli kaksi näitä nyt, ja joo. Ei mulla sen kummempaa, eli kiitos kommenteista, oli kyllä hyviä, hyvin oli kyllä kommentit ja joo. Juu, katsotaan nyt sitten, mulla olisi tossa muutama peli, jota mä voisin testaa, että miten se pyörii, kun mun edellisessä koneessa pyöritään yksi peli. Tää peli pyöri siinä mun edellisessä koneessa, miten tää pyörii tässä koneessa, no. Sitten mulla olisi yksi toinen peli, jota voisin kans testata, miten sekin pyörii sitten. Että, joo, ei tässä sen kummempaa, että kello alkaa olemaan kohta sen verran, että se olisi hyvät yöt kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.